No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jon Eloks ja tervetuloa uuteen videoon. Pari tää video aina on, että odotan innolla PlayStation 2 saapumista. Joo, mä odotan tosiaan innolla. Pleikkari 2 saapumista. Sen takia kanssa mä haluan muistella menneitä ja pelata niitä mun lapsuuden pelejä, mitä pelasin joskus. Joo, kuvasin myös sitten muutama Shorts-videonkin. Tasen tänä ja... Joo. Nyt on sitten... Joo, näin on. Tulispa jo se pleikkari kakkonen, mä en jaksais odottaa, että se tulis jo. Joo. Eka peli on siis James Bond. Joo. Minkä sai vielä. Et, joo. Ai. Heti kun pleikkari kakkonen tulee, niin arvaa kuka se kimpus on. No minä. En teinkö mä siitä pelistriimiin YouTubeen vai TikTokiin, mutta... Näin on. Ai että... Oispa se jo mulla. Joo, en tiedä mitä pelejä mä aion tilata siihen. Aina ihan halusin kanin. Tai kun peliä. Ja ehkä Ratchet ja Clankia. Mut joo, se on sitten moro. Hyvää joulua kaikille ja tilaa kanava joulun kunniaksi.